Moi. Meidän Petteri, eli puheenjohtaja Petteri Orpo, oli yhdessä Ruotsin Svedupetterin, eli moderaattien puheenjohtajan kanssa Washingtonissa isämaan asialla, eli edistämässä Suomen turvallisuutta ja NATO-jäsenyyttä. Ne oli Pentagonissa, Yhdysvaltain puolustusministeriössä, ja siellä apulaispuolustusministeri kysyi, Mr. Orpo, eikö ole kurjaa, että teillä ja Venäjällä on yhteinen noin 1300 kilometrin raja? Niin Petteri vastasi, että onhan se kurjaa, mutta vielä kurjempaa olisi, jos ei sitä rajaa siinä olisi. Venäjän sotarikokset ja valheet jatkuvat. Kuten olette huomannut, energian merkitys tässä kriisissä korostuu päivä päivältä. Suomen on mahdollisimman pian, eli mieluummin heti, lopetettava venäläisen energian tuonti, koska mekin rahoitamme tätä kautta Putinin sotakassa. Vielä tärkeämpää tietysti olisi, että koko EU lopettaisi venäläisen energian tuonnin, ja tässä Saksa on avainasemassa. Kun Saksa on muuttanut kantaansa jo omaan varustautumiseen, on muuttanut kantaansa raskaiden aseiden antamiseen Ukrainalle, niin toivottavasti se myös muuttaa kantansa niin, että hyväksyy Venäjän kaasun alasajamisen, tuonnin alasajamisen. Se tulee Saksalle kalliiksi ja se tulee kalliiksi koko Euroopalle. Mutta mitä on tämä verrattuna niihin kärsimyksiin, mikä tällä hetkellä kohtaa ukrainalaisia joka ikinen päivä? Suomen NATO-jäsenyysprosessi etenee ja pitää sanoa, että pääministeri Marin, ulkoministeri Haavisto ja muut hallitukset ovat tehneet hyvää työtä Suomen NATO-jäsenyyden eteen. Sitten on tietysti näitä vanhoja vasemmistolaisia, joille tällainen maailman muuttuminen on käsittämätöntä. On Erkki Tuomioja, Erkki taantumuksen merkki, joka koko ikänsä on vastustanut NATOa ja USAta ja vaikka toisin toivon, niin näyttää siltä, että hänen on mahdotonta hyväksyä maailman muuttumista. Ja Anna Kontula, tuo eduskunnan viimeinen kommunisti sanoi, että hän vastustaa Suomen NATO-jäsenyyttä sen takia, koska Putinin Venäjä ei ole lähiaikoina hyökkäämässä mihinkään. No, kollegani Annan sanat vanhentuivat suussa, koska seuraavana päivänä suunnilleen Putinin Venäjä oli jo räjäyttelemässä Moldoviassa, eli provosoimassa jonkunnäköistä uutta kriisiä Moldovaan. Sitten on nämä vanhat kulttuuristalinistit. He ovat järjestämässä kulttuuritalolle tietysti vappukonserttia ja siellä on myös Ukraina-keräys. Erinomainen asia. He ovat nyt Ukrainan tukena. Erinomainen asia. Mutta miten he kehtaavat Hesarissa olevaan mainokseen tästä konsertista kirjoittaa solidaarisuutta aina? Siitä hän saa semmoisen käsityksen, että tämä vappukonsertti ja muu solidaarisuus Ukrainalle olisi jatkumoa sille solidaarisuudelle, jota he nuoruudestaan saakka, 70-luvulta saakka, ovat osoittaneet. No se ei ole jatkumoa, se on päinvastaista, koska silloin 70-luvulla he olivat solidaarisia Neuvostoliitolle, tuolle diktatuurille, aggressiiviselle, militaristiselle valtiolle, jossa oli sensuuri, jossa ei ollut mitään ihmisoikeuksia, jossa oli toisia ajattelijat vankilassa tai maanpaossa, ja joka oli hyökännyt silloin naapurimaahan Afganistaniin ja vähän aikaisemmin Tšekkoslovakiaan ja sitä ennen sitten jo Unkariin. Eli toiminut suunnilleen samoin ja oli suunnilleen samanlainen kuin tämän päivän Putinin Venäjä, josta toki tämä kommunismin ideologia on siivottu pois. Miten ne kehtaa antaa ymmärtää, että tämä olisi jotain jatkumoa sille solidaarisuudelle, mitä nämä agitproppilaiset, Aulikki Oksaset, Komteatterin porukat, Eero Ojaset ja muut, jotka tuolla konsertissa nyt esiintyvät, että tämä olisi mukaan jatkoa heidän nuoruutensa ja aikaisemman solidaarisuutensa kohteelle, kun kohde on täysin päinvastainen. Mutta näköjään kehtaavat. Oikein hyvää vappua. Moi. Laittaa hidastetta.